Suomi, terve. Mulle yksi fani lähetti semmoisen hyvän laatikollisen oluita arvosteltavaksi. Ne on luultavastikin tilattu eräästä semmoisesta nettijuomamestasta, mistä tulee lavallinen olut tai kaikenlaisia haluamasi juomia erittäin halvalla pihamaalle rekkakuormassa. Niin, eli tämmöinen Harboe Classic 110. 4,6-prosenttinen tanskalainen Harboes Panimolta. Ja, mitä sitten nyt voisi sanoa? Ilmeisesti tämä on ihan lagertyyppinen juoma. Servetsä, beer, olutta. Joo. Sisältää kaikenlaisia asioita, antioksidanttejakin. Joo. Mielenkiintoista. Millä tavalla eroaa normista suomalaislaakerista tämä? Sen saamme kohta tietää. Tietenkin jos aihetta ehkä semmoisen ihan sokkotestiinkin, mutta just nyt ei jaksa alkaa semmoista värkkäämään tässä. Ei mikään erikoinen maku tästä ei kyllä puske pintaa, että tämä on aika suunmukaista. Helposti juotavaa tavaraa. Pitääpä tsekata se hinta siellä jossakin nettipalvelusta. Paljonko tämmönen Suomeen tulee tää purkki. Se on ihan täysin voi korvata niinku Suomi-laakeriin tällä tämmöselläkin, että hyvä tämmönen laaduntarkistus on vähän nimittäin ollut mielestä, saattaa olla, että jossakin vaiheessa pitää pistää lasti tulemaan sieltä. Joo, kyllä tälle voi peukun nostaa, tekee se minkä lupaa, ei oikeastaan lupaa mitään, mutta perusolut. Moro, kiitoksia lähettäjälle.